Huomenta. Pylväshommat jatkuu. Nyt on semmonen jännitysmomentti tässä vaan, että meillä tuo ilmalinja kulukoo tässä mukana. Se ei sinänsä tuota sen enempää päänvaivaa, mutta pikkusen pitää vaan sitä huomioon ottaa, että tulee tuo lanka mukana sitten nätisti tuohon maahan, mutta nämä pylvät tahtoo vähän lahoja olla, että yksi jo katkesi tuossa välittömästi kun pikkusekka hipaasi, niin kerkesin onneksi ottaa pihille kiinni siitä, meinas jysähtää tontti ihan kerralla, ja tuolla on vissiin jatkossakin semmosia vähän huonoja, kävi tuo juippi kahtamassa, niin se voi olla, että joku tästä yhden ottaa pois niin lankojen ja muiden painoja ja tuo vetoo tuolta eestä päin, niin saattaa niitä lahoja jo katkoa, mistä sen tietää. Yksi näyttää tuo A-pylväs tuolla eessä päin olevan ihan irti poikki. Mutta katsotaan. Oisan myönnämään tästä vaan ota, että elää nyt sinä lankamaan sinne väliin. Noin. Siitä ote ja joo, se oli tosta onton kohan juuresta niin aivan laho tuo yksi, se katkesi sitä välittömästi kun pikkusen kattarsin kiinni. Noin, nyt on tuo lanka tuossa huudilla ja nyt kuljetellaan tämä tuonne lähemmäksi. Pojat se pituus sitten vähän irrotella. Kahtuu, että renkkaalle jätty aamukatus. Nuunikkosti. Meillähän on kyyvissä 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8, 10, 11 ja nyt tuo on 12. Pylväs. Niitä oli joku reilu 20 vielä tähtenä. Tämän päivän tässä vielä nämä nostellaan ja ei varmaan saadaankohan myö. Kyllä meillä nyt varmaan loppupäivä ehkä tässä menee, mutta tämän päivän nimi saadaan kyllä kaikki nosteltua, että ei pitäisi olla ongelma taas sen suhteen. Sitten ei kun möki. On vähän myskettä. Tuossa kävi jo kaapelin merkkajatkin. Tästä eivät näköjään ole merkanneet, mutta tuolla takana päin niin merkkasivat jo tuota kaivuporukkaa varten, jotka sitten tulee pistämään tuota uutta valaistusta tuohon. Kävivät sitten kaapelit merkkailee. Tätä minä oon tätä rassukkaa kuljettanut nyt näköjään mukana, niin ei tule laitettua tuonne alle, mutta kuljetellaan nyt.
Se tuossa niin siinä mielessä samaa kuin perjantainakin, että pojat irrottattu valasimen tuosta ja se menee tuonne kuorma-auton lavalle ja sitten tuo AMKA-linja, tuo ilmanlinja, niin, tuo ilmajohto, niin se katkaistaan sitten tuossa niinku näkyykin roikkuu tuossa pylvää juuressa nyt tän luona, niin sitten kieputetaan tuohon ja nakataan tuohon vaan luiskaa se ja pylväs lavalle ja sitten lopun viimein homma on tehty, niin kerätään tuonne lavalle sitten nokki AMKat kerrallaan. Kiepit. Mitenkäs pääsee on nyt kietoutunut? Niin, täällä on pantoja vielä. Onko siinä kuupaarikko? Siellä kuluu. Nyt on tuo maa aika löysää tuossa tässä sullaa. Ei oo tarvinnut paljon kaivella. Nytpä on viluut irti. Noin ottaa sinut siihen. Sitten vähän puukataan. Noin. Ja ei muuta kuin eteenpäin. Vastaanpas tästä kuitenkin tuo. Siinä on sulla on lunta.
Joo, en uskalla kyllä mennä horkkimaan ollenkaan tuohon, kun on niin lahoja tappauksia, että en koskekaan ennen kuin pojat pyssättä nyt tuu liikenteen. Nytpä näyttäis ehkä sopivalle. No niin, ja ei muuta kuin nostetaanhan systeemit poikki. Ospa se. Se tuo A-pylväs tuolla. Perhana, siellä mennään aija meidän tikkarimiehen päälle. Herranen aika. Mitä ihmettä. Ei se on turvallinen toimi näköjään tuo. Mukaan mä en oo nyt oikein huomata turvavaatteessa olavata työmiestä. Tuo on aivan poikki. A-pylvään tämä on oikein pulimmoinen. Se on irti. Juipi heiluttelee, se on aivan irti. Oi Jeesus. Siinä sitä on. Eipäs mittä pojat kelaillee tossa. Tuo johon pois irrottaa valaisemen. Otetaanpa kohta vähän videota, kun ollaan tuossa irrotuspuissa. Moro! No niin, nytpä ollaan tässä katkenneen A-pylvään kohdalla. Katsotaanpas mitä tämä meille sanoo. Kyllähän se varmaan tuolla yllällä pysyy vielä kuitenkin kiinni. Nostetaan tuosta maan sisässä olevasta pylvästä tämä paketti. Kokeillaan kikkailla se tuonne lavetin luokse. Pääasiahan tässä, että mitään ei tapahtu. Ei kaatus koneen päälle eikä mitään. Kyllä on melko lahossa tämäkin olette nyt kun ruvettais repiimään tuota katkennutta, niin tiedän vaikka katkii ja sitten tämä mitä minä nyt tästä otan. Mitä tuosta varovainen? Jaa, sinäkö oot kiinni sittenkin? Mitä helvettiä? Jaa, sä oot näköjään oikeesti kiinni. No. Onko se jäässä sitten niin pahasti?
Kyllähän minä kaahalla tänäsin, että perutaan häät. Kaivetaan vähän sulaa. Tai jimaata pois. Ja toilta puolelta minä vähän sitä tökkäsin, niin se kyllä näytti sulaalle, mutta jostain syystä se ei lähde, niin en kehtaa riskertaa tuossa. Otan tuosta pikkusen kaivasen ja tältä puolella en kyllä ota paljon. Siinä on se tietynlainen vuora, että se repääsee en ota kyllä oikeastaan juuri ollenkaan. Koska siellä on paino tuolla vetoo tuonne oikealle pään nyt mistä katsotaan, niin se on semmonen vaara, että jos mä liikaa sitä repääsin, niin joku tässä pitää. Joku on, joku mikä pitää. Se maa kyllä näyttää ihan sulalta. Miksi se ei sitten? Onko sitä sitten vaan paljastettava tuolta toisesta suunnasta? Kokeillaan. No ei tämä kyllä jäässäkään oo. Onkohan täällä nyt jotta sitten muuta juttua mikä sitä pitää. Ei mitään, uusi yritys. Ihan tuntuu, että siinä olisi joku routamöykky ollut tai muuta. Voipihan sielläkin tietysti joku, en tiedä, kivi olla, en sanna, kato. Kyllä sen nyt pitäisi sitä ruveta lähtemään. Ilman isompia tappeluita. Niin. Pojat uudestaan asemiin. Siitä ote ja... Mikä sinua pitää? Onko se sitten vaan niin syvällä, että... Tästä vähän lähemmäksi saadaan voimallisia tähän nostoon. Tällä lailla niin. Kohta se sieltä meille pongahtaa. Noinikkaasti. Kyllä siinä jotain on. Että se jaksaa siinä vaan pysyä. Nyt vaan pitää olla varovainen, että se ei lähde ikään kuin heilahtamalla. Mikähän tässä nyt voisi olla syy, että se pysyy niin pirun hyvästi? En. Oliko siellä? Jotta sillä takana näkyy. Tämä tehdään tällä lailla, että tämä viien tuonne suusiolla tuonne metään puolelle.
Koittaa kaatamaan tuulen varovasti. Tuohon pitäisi loppupelissä mennä noin, kun ajetaan pikkuhiljaa eteenpäin. Sen pitäisi tulla mukana sinne. Suopi tulla autot, mennä autot. Oisko siinä ollut sitten joku tuossa vastapuolella just mitä ei näe oikein? Joku lätkäpultti tuossa ehkä näkyy. Tuossa metri tuosta tuosta. Juuresta. Vitsi kun ottais sitä. Ottais tuosta. Kehtootko vetää sitä tuota lankoa vähän, niin juippihan siltä tulla. Apuun. Minä en oo näitä pylväsjuttuja niin paljon tehnyt, niin minä en tiedä. Onko siinä nyt sitten joku mikä sitä pitää, mutta kyllä siellä jotta, oliko tuolla on pultti ja tuommoinen lätkä tuolla, niin se on joten niin joku siellä ollut, että se niin siksi se oli vähän tiukan nää. No niin, siinä on ollut se. Siinähän on joku pultti, ankkuri, jutska, hässäkkäsysteemi. Wow. Siksi se oli niin tiukka. Eipä mitään. Minäpäs peittelen ton montun ja katsotaanpas tuo seuraava aapelyväs sitten. Moro! Perskeli, tämähän meinas varsin unohtua, kun käytiin syömässä tossa niin. Ja nyt ruvettiin tämän toisen pölvään kimppuun. Se juippi tuossa jo katkaistu. Tukipölyvään tossa ja Tämäpäs otan tästä tämä näette, että tämä olisi vähän jäässä, niin tätä minä vähän pehmittelen. Äskenhän sitä piti tosiaan katkaista jo liikenne 2 kertaa. Katsotaanpas, kun sitä ollaan sulassa sovussa. Kylläpä kyllä. Ai noin. Tuossa näyttää väis postikki olevan. Noin. Joo, tuossa näkyy, että se on poikki tuosta kohti. Noin. Nyt kai sitä ruvetaan yrittämään, kunhan otellaan nyt parit autot vielä eestä pois. Näyttää joku Fairlane siltä tulova. Kielasta päätelle. Takkalaaksi joku semmonen se on. Forti se ainakin. No niin, siitäpä me ruvetaan. Uhri numero 2. Jännityksen äänellä. Voi kun lähtisit paremmin kuin äsken.
Noin. Sinähän lähit paremmin kuin äsken. Sinulla on taipumusta taipua. Noin, ja sitten me taivutettaisiin tähän alle noinikkästi. Tuota varten me sulaittaa liikenne, kun nyt se tipahti tuo pylväs tuolta. Sillä lailla. Eipä tuo ois ajoralle mennyt, mutta... Nooni. Niinpäs pojille tuo. Vähän eteenpäin, niin ei jää tuo amka tonne alle. Oi. Oh yeah. Tässäpä sitä nyt ollaan. Nyt sitä pitäis kaupungin pojat toi tuossa poikitussaan, niin tuossa oli tuossa pölyvässä tuo stopperistuksen lähestymismerkki ja kolomio, niin kun se lähtee tuo kolomio pois ja se lähtikin jo tuo lähestymismerkki, niin se pitää laittaa sitten tuohon tuossa tuo metallitoloppa valmiina siinä, niin vaan laitetaan sen jälkeen, kun minä oon puuplyyn nostanut, niin että se siitä laitetaan tuohon betonipursaaseen. Säilyy sitten liikenne merkit oikealla lailla. Pikku pehmennys. Nyt tässä on sitten semmonen, että kun minä otan tämän tästä pois, niin minä pakittelen tonne taaksepäin ja heitän sen tonne samalle puolelle tonne pientareille ja sitten tuolta kevarin puolelta otan sen sitten tuonne lavetille ja jatkokäsittelyyn. Siinä mennään pojat, hei hei! Nyt sitten äänimerkki. Tulloko kettä enää? Varmistus. Siellä on hyvin kaikki. Tuolla on hyvin kaikki. No niin, ja ei muuta kuin yritetään. No sinä et kyllä kehannut tiukassa olla. Noinikkaasti. Sitten me tehdään tälle pikkusen tuosta. Kielen tämä on niinku oikein päin menemään.
Noin, niin minun on helpompi sitten tuossa jatko tehdä sillä. Laskettaanpa suurimmat tästä ohiten menemään. Pidän sen sitten tonne kevaarille. Siinä ajoo kummipoika näköjään Polariksilla. Yksi aato vielä, NYT nyt. Ottapas jos minä tekisin tälle. Minähän voi tämmöisellä koneella kyllä ajaa itse asiassa vähän maastoonkin näköjään. Kun sen käännän tätä tuolla. Noinikkaasti. Eipä osunut Antti pihille tuo. Tuo sitten tuonne. Noin. Sitten taputellaan se reikä sieltä vielä. Ees taas muljattaa. Hämmennettä vähän niinku tulla taikinetaan tässä, niin kyllä ne sinne reikkään sitten mennään. Osa on tietysti tommoista jäistä kamia. Of course. Siitäpä. Siinä ois se. Takana on vielä aatoja. En kehtu pyörähellä tosi. Pari aattoa tullut, niin sitten minä tästä lähen tuonne kevaarille. Tai no taidan minä ottaa. Pystynhän minä tässä vähän pakiittelemaan. Tullo lisää. Sitten mä tehdään noin. Nyt keritään tästä tehdä tämmönen juska. Pitäisköhän minun olla sen verran härskittä. Ota ja aija tästä. Enkäs minä osso aija tästä? Onko se laitonta? Eikä se laitonta. Ei tässä moottorityökoneella saa aija maastos. Että siitä. Noin.
minun takana tuo pylväs. Tuommoinen metallinen valopylväs. Sitä nyt ei näy oikeastaan, mutta sen kanssa pitää olla varoittu. Ei tule persillä sitä kolohastua. Ei se taida siihen yletty. Siinä se nyt on pojille. Äsköhän ei kyllä sovittu, mutta pitäisikö käydä hakemassa toinen? Tuonko minä sen tänne myös vai onko sille parempi paikka sitten tulla edempänä? Jänispykälä. Käydäpäs kahtamassa se tilanne tuossa. Se olisi tuossa. Mä taidan varmaan. Pitäisiköhän minun viittämään sitten. Tämähän minä oikeastaan saisin kyllä tuotua tähän ihan viisasta. Niin minä taidan tehdä. Kyllä, joo, niin minä tein. Tuosta tullaan auto. Minäpäs otan taas kohta, kunhan päästään tekemään. Siinäpä pojat irjotteli johonkin peliin, niin odotellaan, että sillä ruppee merkit nousemaan. Nyt taitaa olla semmonen tilanne. Uskaltaa toimia. Katsotaan minkälainen tässä on. Onko tämä kuinka jäässä ylipäätään? Pikkusen niinku äskenkin. Sopi aatot ottaa sen aikaa, että minä tämä vetää se. Siinäpä ei mennyt pitkään. Ja kaaha siihen ja tämä minä vein tosiaan tuonne etemmäksi. Se lähti siitä ihan mukavasti.
No niin, illan viimeinen merkki. Ei kun pylväs. Joo, tässä on taas stoppimerkki. Stoppimerkki on tuossa pylvässä, niin tuo on sitten toi pojat tuon Porsche ja siihen laitetaan taas sitten väliaikainen merkki. Nyt tehdään sillä tässä, että tämä kaista missä minä nyt oon, niin täältä vaan katkaistaan sitten liikenne tuolta minun selän takkaa. Kello alkaa olla aavistuksen yli 3, että kohta alkaa oikeesti työntämään sitä autoa tuossa. Niin. Ja hyvä hetki ottaa pois tuosta. Viimeiset hetket ennen kuin alkaa kauhea ralli. 4 ruuhka. Kun vastapas ensin, ootko sinä jäässä? Et sua olla jäässä. Kiellän. Eikä se nyt ookaan niin paha. Katsoppa siinä on. Siinä ei jää oottele. Se taisi olla kyllä toppiristes. No se unohtui. Se pysähtyy sitten varmaan kotipihassa. Mä oon ihan parempi. Autoilijoiden maltti. Selän takana on aatoja tulossa, niin ei vielä pysty. Pysty oikein. Nytpä sitä vois oikeesti. Nyt jos katkaisis niin. Kato. Totta. Onnistuuko se? Ei vielä katkaisu. Joo, se mennäkin tuonne mutkaan. Ihan oikein. Nyt on tikkari pystyssä. Nyt kun mennään minun takkaan nuo autot, niin sitten myö nostetaan pois. 3 autoa tulee. Sitten se lähtee. Hyi, piippari pois. No niin, ja sittenpä sitä lähdettiin. Jaha. Tämä on nimittäin ihan saatanan tiukka. Minkäs takia sinä oot näin tiukka? Ei hyvä. Tämä se ei hiiva hakkaa. Jaha. Pitääkö meidän perua? Perutaan häät hetkeksi. Siinä on sen verran tiukka sovitus, että tuossa pitää varmaan tonkasta. En tiedä mikä sitä pitää. Miksi just viimeinen pitää olla tuommoinen? Just puhuttiin poikiikasta viimeinen, se on semmonen mikä tuottaa varmaan eniten ongelmia.
Perhana kun tuo luiskakin on tuossa vähän sen verran jyrkkä, tuonne ei kehto meillä ajaa. Saadettu tonkasta. Minnekäs se meni se meidän tikkari? Soittaa. Oliko siellä joku jutska? No niin, vähän tiukassa on tuo, niin sule vaan heti kun pystyt, niin. Mitä tonkasta? Sule, joo. Juu, hyvä, moro. No, niin, eihän meidän otti sit pakko tätä katkasta. Ihan totta. Mä en tiedä mikä tässä on, kun tämä on no kai tämä nyt on sitten jäässä. Mä tuntuu pehmeältä äsken, mutta ei se sitten näköjään oo. Ihan pari milliä, mutta tässä on kyllä aika hyvästi roottaa kyllä. Se vaan aika paljon näyttää pitävän tuo roota tuossa ympärillä. Niin, en oo ainakaan merkannut tähän. Nyt laitettiin just tuon betoniporsaskin tuon sopivasti toiselle puolelle oottamaan. Niin, se on viimeinen, on aina viimeinen. Kyllä se sieltä vielä saa. Ai, on tämä kyllä oikeesti jäässä tästä. Sen takia se olikin. Ihan ympäriinsä. Mä oon kyllä ihan oikeesti kohmassa. Syvä. Nee. Nee. Tahtoo olla, että pääse sulla nyt ollen. No nyt taas ehkä jotta sullaa hiekkaa sitä lenkkiä. Onko jo hirveä jono sillä? No minä kokkeilen. Niinkin. Minä kokkeilen kerran jo, jos se näyttää, niin että ei lähde, niin sitten lasketaan menemään. Heitti. Joo, kyllä tämä nyt näyttää sitä, että mä pikkuhiljaa sen tällä. Voitais me kyllä oikeastaan tämä nousi joku 15 senttiä, niin no joo, tässä en tiedä lähtisiköhän tuo koko. Hui, rutis. Nyt ei kyllä kärsi enää lopettaa. Just paras veljenruuki. Niin. Kir maanantaille. On tämä tullut jo 70-60 senttiä. Se on tuo yllättävän jäässä näytti olevan. Nyt se antaa. Nää heidän tämä nyt alkuun vaan tuohon mihinkä se on sattumaan. Niin näkää sitten heidän tämä tuohon. Tuonne noin jotain kaahan mukaan.
Tehdäänpäs ensin noin. Joo. Samapa se on oikeastaan ottu minun kokonaan tuossa. Niin. Minä pyöräytän ihteni vaan ympäri, niin sitten saat välittömästi päästä, kun on saanut ihteni tässä pyöräytettyä. Tuota. No niin. Nyt. Tuot päästä. Kyllähän se siitä lopun viimeisen. Ja tuosta vähän vielä reunna, niin pääsee sitten nuo aatot oikeesti tuossa. Katsotaanpas montako aattoa sinne on tullut. 1. No ei jaksa laskea. Ei kai siinä.